4.25 plus Blue-joukkueelle 2 minuutin rangaistus. Pelaaja on täällä 29. Ajassa 5.56 IFK Red 2 minuutin rangaistus pelaajalle 37 Timonen syy voittaneen. Thank you.
täysilukuiset. Thank you.
ajassa 13.59 IFK Kotka maali. Yeah.
oppimaan ja syöttämään 15 rekordia. Ajassa 23.21 IFK 2 minuutin rangaistus, pelaajalla numero 14, Joni Kivinen, syy huitaminen. IFK 4. maali ajassa 24.57, maali teki 23, Sami Pärimaa ja Veli Rimonen ja maali oli IFK ajassa 26.13, 2 rangaistus, pelaaja numero 15, syyn kunnon. Let's go!
Alla rete!
Thank you.